Että ihan hyvillä fiiliksillä tässä mennään. Paljon ulkopuolelta painetta ja ihmettelyä siitä, että onko pelaajilla luottamus valmennusjohtoon 100-prosenttinen ja muuta. Mitä sä sanot sieltä joukkueen sisältä? No on se ihan 100-prosenttinen, että ei tässä mennään päivä kerrallaan tehdä hommia ja yhdessä tässä kuitenkin kaikki tehdään hommia, valmennus ja pelaajat ja joukkueen johto, niin kaikki tässä ollaan kimpassa tässä jutussa, ettei ei se niin yksinkertaista ole aina, että täytyy vaan saada kaikki palaset loksahtaan kohille. Onko tämä niin, että suomalaiset on totutettu liian hyvään, kun tsekkejä vastaan, jos johto menetetään, niin siitä nousee aivan järjetön haloo? Yleisesti ottaen esimerkiksi tsekin kanssa jatkoajalla ja rankkarikisaan, niin sehän on ollut takavuosina joskus, niin sehän olisi ollut huippusaavutus. No joo, siis kova joukkuehan oli vastassa hyvin aloitettiin peli, eka erä tosi hyvä ja sitten ei ihan pystytty pitää 60 minuuttia sitä meidän peliä kasassa, vaikka hyvin puolustettiin kyllä ja ei siinä tsekillä hirveästi huippupaikkoja ollut, mutta niin kuin sanoin, niin kova joukkue on kyllä tsekillä täällä taas, että ei ne helppoja pelejä. Valmennusjohdosta vielä sen verran, kun säkin olet montaa valmennusjohtoa nähnyt urallas pitkin maailmaa, niin onko tässä jotakin sellaista kummallista sun mielestä tässä nykyisessä valmennusjohdossa? Joo, ei mun mielestä kyllä mitään kummallista. Et ei hirveästi tai hirveän suuria eroja sitten kuitenkaan ole. Et kyllä toimintatavat on aika lailla samat ja ehkä sitten jotain pieniä juttuja, mutta ei tässä nyt hirveästi ole mun mielestä mikään vuosien varrella muuttunut kuitenkaan. Niin ja itse asiassa varmasti tuo, jos puhutaan pelisapluunasta ja taktiikkapuolesta, niin se on kuitenkin Leijonissa säilynyt Marjamäenkin myötä hyvin samankaltaisena kuin aiemmin. No joo, samanlainen tietysti se, kun Suomella aina ollut se semmoinen taistelu ja yhdessä pelaaminen on ollut meidän vahvuus, että kyllä se on tässä vuosien varrella pysynyt kyllä niin kuin samanlaisen. Mitä sä vastaat sitten niille kriitikoille, jotka sanoo, että on tunneköyhää peliä? No se, ehkä meillä oli tuossa, niin kuin mitä joukkueen kanssa käytiin läpi ja puhuttiin, niin ehkä Ranskaa vastaan jäätiin siitä vähän vajaaksi siitä tunteesta, että sen pelin kyllä voitti se joukkue, kellä oli enemmän tunnetta siinä pelissä. Että se on semmoinen asia, että se pitäisi aina kaivaa sitten, että se on kuitenkin, erot ei ole niin suuria enää, että noita niin sanottuja heikompia maitakin vastaan, niin jos et sä ihan täysillä ole mukana, niin kyllä ne osaa maaleja tehdä ja voittaa niitä pelejä, että se on tärkeä juttu, että sen tunteen saa joka peli. Sä oot ollut monessa liemessä mukana, oot ollut hyvissä turnauksien aluissa, oot ollut heikommissa aluissa mukana, mutta yleensä sitten aina sieltä suomalaiset ovat pystyneet loppua kohden sitä peliä kehittämään. Joukkue on yleensä kasvanut. Näetkö, että tässä on sellainen ihan samanlainen mahdollisuus? No totta kai siinä on mahdollisuus, että päivä kerrallaan mennään ja koitetaan aina parantaa, käydään edellistä peliä läpi ja korjataan jotain, jos on korjattavaa. Ja kyllähän tässä on mahdollisuudet mihin vaan, että ei auta vaan päästä ajatusta karkaan, että se on aina, että mennään päivä kerrallaan, peli kerrallaan ja sitten katsotaan lopussa, että mikä se tulos on. Ja kun tässä on paljon näitä spekulaatioita ja kritiikkiä, esimerkiksi tällainen asia kuin ylivalmennus, niin miten sä koet semmoisen sanan? Onko sellaista olemassa? En tarkoita nyt, mutta mitä siis mulle tarkoittaa? Ootko törmännyt ylivalmentamiseen koskaan? Ei muistu nyt mieleen ainakaan ihan lähivuosilta, että olisi ollut, mutta ehkä se niin kuin voisi tarkoittaa sitä, että niin kuin liikaa tavallaan, että sieltä niin kuin, että se menisi liikaa miettimisen puolelle, että olisi niin paljon asioita, että tavallaan se semmoinen vaistoilla pelaaminen, se häviäisi siitä, mutta ei ainakaan. Ei nyt muistu ihan lähivuosilta kyllä, että olisi siihen törmännyt. Onko sellainen tilanne, että tällä hetkellä esimerkiksi sinä kokeneena pelaajana pystyt sanomaan, että kaikki on ihan hyvin, tulos ei ole vielä tullut?
No se on nimenomaan niin, että tässä aika alussa ollaan kuitenkin tuon 3 peliä pelattu ja aika monta on vielä tulossa, että tässä on kyllä niin kuin, on varaa parantaa ja tota, varmaan pystytään parantaa, mutta ei auta tota, liikaa miettiä sinne tulevaan, että täytyy mennä vaan nyt niin kuin, että fokus on seuraavassa pelissä, että sinne lyödään taas kaikki likoon ja sitten katsotaan taas sen jälkeen, että missä ollaan. Kun me pelataan toisilleen kuitenkin tässä näin, ja eikä me olla vastuussa muuta kuin itsellemme ja niille muille pelikavereille, että kenen kanssa tässä tehdään hommia, niin koitetaan sulkea kaikki muu pois.